Tervetuloa tänne Telian datakeskustyömaalle Helsingin Pitäjänmäkeen. Rakennamme täällä Suomen suurinta avointa datakeskusta. Hanke alkoi helmikuussa 2015, etenee tällä hetkellä aikataulussa. Tarkoittaa sitä, että 2018 huhtikuussa täällä aukeaa toiminta. Tässä näkyy se takana tämä työalue, missä pääsääntöisesti tullaan työskentelemään. Eli toimisto- ja valvomotilat sijaitsevat tässä mun ympäristössä. Ja täällä hiukan valmiimmassa ympäristössä todennäköisesti vuoden päästä ihan täysillä painetaan töitä sitten eteenpäin. Eli nyt ollaan konesalin ytimessä tässä, eli tähän rakentuu meidän ympärille niin oikeita konesalitilaa, jossa asiakkaiden tai meidän omia workloadeja tullaan jatkossa ajamaan. Ja esimerkiksi tämän ympäristön pyörittämiseen ollaan etsimässä tällä hetkellä resursseja, eli ihmisiä, jotka oikeasti osaa tehdä asennustöitä ja kaapelointitöitä ja kapasiteettirakennustöitä tässä ympäristössä. Eli täällä on mahtavat tilat sen rakentamiseen, kaiken kaikkiaan 15 000 neliöä konesalitilaa tulee olemaan täällä, ja siinä mielessä suuria haasteita asennus- ja ylläpitotoiminnan suhteen. Tässä me ollaan datakeskuksen vesikatolla 23 metrin korkeudessa katutasosta. Ja täältä nähdään hyvin, kuinka tällä työmaalla on monta työmaata yhtä aikaa käynnissä. Toisella kulmalla rakennetaan maanvarasta laattaa, kun toisella kulmalla nousee vesikaton yläpuolelle jo IV-kone. Telia rakentaa tätä datacenteria oman digitalisaatioagendansa vuoksi. Ja nähdään Teliassa, että tulevaisuudessa infrastruktuurin tarjonta sekä verkon että konesali-infrastruktuurin tarjonta tulee olemaan keskeinen osa meidän liiketoimintaa. Me ollaan avattu nyt rekrytointiin 7 paikkaa tätä laitosta varten, ja 3 niistä paikoista on tämmöisiä päällikkötason positioita, eli laitoksen turvallisuudesta, laitoksen valvomosta ja laitoksen kiinteistöhallinnasta vastaavat päälliköt, ja lisäksi 4 asiantuntijan roolia, eli sähköasiantuntija, ilmanvaihtoasiantuntija, jäähdytysasiantuntija ja 2 henkilöä vastaamaan näistä lattiatason operaatioista ja asennuksista ja kaapeloinnista ja kapasiteettirakentamisesta. Ja nyt tosissaan ainutlaatuinen mahdollisuus päästä tämmöiselle oikealle datakeskustoon liiketoiminnan näköalapaikalle töihin. Ja näköalapaikalla näkee varmasti muuta kuin näitä komeita Helsingin maisemia. Ja varmasti näkee modernia tekniikkaa, ison laitoksen operointia, tulee kohtaamaan varmasti tämmöisiä suuria palveluhaasteita, teknisiä haasteita ja kaikkea erittäin mielenkiintoista ammatillisesta näkökulmasta.